No mitä se saunarunkkari täällä taas tekee? Eikä tää nää lesboto? Terve Sirkka, me ollaan kyllä tavattu aikaisemminkin. Hauskaa, jos näin. Pitäisikö mä Sirkka jutella jossain ihan rauhassa? Joo, totta kai, kunhan et vie mua taas paljon. Tai ei kun vie vaan ja otetaan nämä lepakot mukaan, niin menee peli mielenkiintoisemmaksi. Mene sinä kymäläisen ämmä siitä kotia valittamasta. Taasko se vaivasen luu sulla äkämöä? Tässä pidit niitä korkokenkää silloin nuorena. Menit lavatansseihin miehiä iskemään. Olisit pysynyt kotonas, vanha kotka, saatana. Mennään tänne mun huoneeseen, niin voidaan jutella rauhassa. Lesbot hopi hopi!